Nyt kerrataan 2 ja 4 kertotaulut, jotka ovat tuttuja sieltä kakkosluokalta. Hyvä on muistaa, että kun on kyseessä 2 kertotaulu, luvut ovat parillisia. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ja 20. Ja voit jatkaa tätä luettelua vaikka kuinka pitkälle asti. 4 kertotaulun tulokset ovat myös parillisia. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ja 40. Ja jos vertaat 2 ja 4 kertotaulun tuloksia, huomaat, että 4 kertotaulun tulokset ovat aina 2 kertaa se 2 kertotaulun tulos. Esimerkiksi 4 kertaa 2 on 8 ja 4 kertaa 4 on 8 plus 8 eli 16. 7 kertaa 2 on 14. 7 kertaa 4 on 28. Harjoitellaan. Luettele 2 kertotaulun tulokset samaan tahtiin, kun Kurre niitä hyppelee. Ja nyt Kassen kanssa 4 kertotaulun tulokset. Ja katsotaan vielä tämä sama asia. Eli laitetaan taulukkoon 2 kertotaulun tulokset. Lue taulukkoa niin, että 2 kertaa 0 on 0. 2 kertaa 1 on 2. 2 kertaa 2, 4. Seuraavaksi 6. 8, 10, 12, 14, 16, 18 ja 20. Ja nyt kun tiedät, että 4 kertotaulu on aina 2 kertaa vastaava 2 kertotaulun tulos, pystyt tähän taulukkoon täydentämään helposti. 2 plus 2 on 4, 4 plus 4 on 8, 6 plus 6, 12, 8 plus 8, 16 ja niin edelleen. Eli voit käyttää 2 kertotaulua apuna laskiessasi 4 kertotaulun tuloksia.